Silmät selällään, en osaa räppää jotain vitun perunamuusia. Mitä jos sun ovesta astuis joku vittu hullu? Mitä vittua sä voit tehdä toiletissa? Vittu Versace, Gucci, kussi, psat, Gucci, kus on aikuiselle miehelle ku äidin Minä. Isä. Jos et välitä Maitopurkeista. Miltä tuntuu olla se, joka aina kohdataan Risteilyn. Suu sanoo rääpää Pizza kussu jolpellas Hallo täällä pizza! Pizza kussu jolpellas Hallo täällä pizza! Viimeistä happea ilman En olis uskonut, et muskit tulee aforisti ennemminkin viel tääl divaris potki dössareet ku Elinaa. Kaikki mun huumeet ne rakastaa Lihapullia ja muusia. Aha. Ringleaderi, piridealeri, den gliderin Viri töngö Mirri Manageri house, missä on Ei pyke avautuu, jos paskaa astuu Kun oma fiilis on kuitenkin Hyvä. Soittakaa Ossille! ja heitä Ei musta oo roolimalliks Kaupalle. Tämä on vastaaja. Tämä on... Minä... 4, 2, 0. 370. Moi. Terve. Hei. Liian tunteikas. Kaipaan Ruokaa. Etenkin jos taideko Sä on menos Mun kauppaa. Arva kuka tuli syömään Laitella. Liina, fantasioin olevani Karoliina Taneli. Ei mikään oikee Olemme Helsingissä. Ainoa todellinen kysymys elämästä painaa päätä Mitä helvetti? Elämä on Tätä elämää. elämises Elämä on test Ihmettelin miksi mä käyn vielä potaalla ekalla, mut kun serkku on Ykäsonni. Mä vetän vielä yksi biisi. Tää nimi on En osaa vaan Lyödä Tania. silmät se